Liikehallintaa tarvitaan läpi koko elämän. Liikehallinta kehittyy erityisesti lapsuudessa ja nuorena, mutta aikuisenakin liikunta kehittää ja ylläpitää sitä. Koskaan ei ole liian myöhäistä oppia uutta. Liikehallinnan terveysyhteyksiä ei ole vielä tutkittu kovin paljon. Tiedetään kuitenkin, että huono liikehallinta altistaa työikäisillä esimerkiksi selkävaivoille. Kun ikää tulee, myös tasapaino, ketteryys sekä liikkumisvarmuus heikkenevät. On siis todella tärkeää harjoittaa liikehallintaa läpi koko elämän, ja vanhemmiten sen tarve vain lisääntyy. Tasapainoa harjoitettaessa jo 3 kertaa viikossa tehdyllä harjoittelulla on hyviä vaikutuksia, jopa 4 viikon harjoittelun jälkeen. Mitä monipuolisemmin liikkuu, sen paremmin liikehallintakyvyt kehittyvät.